Barbara, minä olen ajatellut. Soitanko ambulanssin? Ei, ei tällä kertaa. Hyvä on. Barbara, minä haluan pitää itsenäisyyspäiväjuhlat. Soitanko ambulanssin? Ei nyt tarvitse. Hyvä on. Niin, minä haluan pitää itsenäisyyspäiväjuhlat. Miksi? Tarvitseeko sitä syytä pitää hienot juhlat, jonne kaikki tärkeät ihmiset on kutsuttu? Onko meillä budjetissa varaa pitää suuret juhlat? Barbara, kuka minä olen? Saat oot sirkku. Ei kun kuka, minä olen. Jaa, saat oot pormestari. Aivan, joten minulla on avain veronmaksajien varoihin. Et kai sinä aio käyttää veronmaksajan varoja rahoittamaan oman egon boostaamisjuhlaasi. Eihän niillä rahoilla ole mitään muutakaan tarkoitusta. Sirkku, Jospa me tehdään ainoastaan yksi huono päätös vuodessa. Minkä huono päätöksen minä mukaan olen tehnyt tänä vuonna? Sä tilasit sen ison jääveistoksen. Ai sen, joka esitti minua rauhanlähettiläänä? Juuri se. Miten muka se oli huono päätös? Sä tilasit sen keskellä kesää. Ajankohta ei ehkä ollut paras mahdollinen. Se veistos suli alle päivässä ja lapset antoi sille uuden nimen. Pissan lähettiläs. Kuinka lapsellinen nimi, mutta jotenkin osuva. Saat sanoa mitä haluat. Minä pidän juhlat. Miksi kukaan ei tullut? Ehkä kutsukortit eivät ehtineet ajoissa perille. Kiitos kun tulitte mun syntärijuhlille. Harmi, kun sirkulla oli se juhla samaan aikaan, mutta synttärijuhlat ovat tärkeämmät. Vai mitä, kolmariini? Älä kutsu mua kolmariiniksi. Sä voit kutsua mua pökeksi. En todellakaan kutsu. Ei odota kolmariini. Älä kutsu mua kolmariiniksi.